Moro ja sitten täällä on Super Ritari. Ja tänään näytän miten voi tehdä timanttimiekkoja ja suojuksia. Eli taisteluvälineet. Hetki. Tehdäänpä sen crafting pöytä. Tässä on just sopivasti 4. Hetki. Jokaisen 1. Syntyy crafting pöytä eli työpöytä. Pannaan se nyt ensin vaikka tuohon. Hetki. Pannaan se ensin vaikka tuohon. Sitten tehdään. Hetki on. Joo. Mä näytän nyt teille miten voi tehdä timanttimiekan. Hetki. Ja tässä on timanttimiekka. Otetaan se vaikka. Sitten tehdään suojukset. Hetki. Ensin kypärä. No niin. Siinä olisi timanttinen kypärä. Ja pannaan se nyt tähän päähän. Sitten tehdään kengät tulla. Sitten pannaan nekin. Sitten hops. Ja sitten vaan eli samalla tyyliä kun ne kengät tehtiin, mutta sitten hops. Mitenkä se tehtiin nääkin? Ei. Viitsi, en muista. Jotenkin. Hetki. Näinkö piti ja tuolla tonne. Noniin. Nyt tuli. Panna pöksyt. Sitten noniin. Ja nyt on timanttisuojat. Otetaan vielä timanttimiekka käteen hetki. No niin. Siinä on timanttisoturi. Otetaan tuo matkaa. Ai aamu on jo. No, se on sitten moro.